Jatketaan vielä, koska tuossa ei ole tarpeeksi rytmiä. Mutta okei, se tuli siinä ensimmäisen kerran. Nyt kun se tulee toisen kerran, se tietää jo mitä se on. Joo. Eli nyt yrität saada siihen paremman rytmiin. Eikö minun hautaan tule? Painaa taas metsästä niin! No toi on kyllä. Säilytä ote, säilytä ote. Erkkä käsiä, mennä vaan. Mennä vaan. Koira, mennä ole! Pidä se oikealle.